Täällä Salmenrannassa tänä päivänä 100, mutta kai sä oot muistanut tilata 29. ja 30. päivä Salmenrannan konserttipäiville kesähelteet. Joo, totta kai tilattu on, mutta tilauksessa otin huomioon sen, että ei tule liian kuuma, että saadaan erittäin loistavat kelit siellä. Tässä konsertissa keskiviikkona otsikkona on Pohjoisen naisen ääni ja siinä on suorastaan tämmöinen valikoima kautta aikojen upeimpia suomalaisia yksinlaulijoja. Siinä on Rachel McIntosh ja Minna-Leena Lahti laulaa. Miten hyvin nämä laulut sinun mielestä kuvaa todellisesti suomalaista naista? Sanotaan, että tämä koko ohjelma kuvaa voimakasta, vahvaa suomalaista naista. Ja kyllä kun me ollaan täällä pohjoisessa, niin mehän nyt omimme tämän ilmansuunnan, että se kuvaa vahvaa, voimakasta, pohjoisen naista. Tämä kaikki laulut on todellakin, voi sanoa, että niin kuin suomalaisen laulukirjallisuuden A-sarjaa, Kuulan lauluja, Sibeliuksen lauluja, ne on myöskin pianistille vaativa tehtävä. Ei ainoastaan pianistisesti sinänsä, vaan myöskin sitten siten, että pianisti pystyy osallistumaan ja auttamaan laulajaa erilaisten värien, sävyjen ja ilmiöiden esiin tuomisessa. Että tämä on ilman muuta nyt, tämä on vahvojen naisten ilta. Ja sitten tietysti sanottakoon vielä, että nämä kumpikin esiintyjäleidi kyllä edustavat myöskin ihan arkielämässään tämmöistä vahvatahtoista, voimakasta, aikaansaavaa naiskuvaa. Sä soitat Tikkasen Henrin kanssa Vaughan Williamsin laulusarjan Songs of Trouble. Mä olen kuullut sun lausahtava, että se on sun kaikkien aikojen lempi lead-sarja. Mistä tämä lausahdus johtuu? Siinä on pari asiaa. Siis se liittyy mun elämän historiaan. Sillä tavalla, että tämä oli mun ensimmäisen lead-pianokilpailun ohjelmistossa. Menin Petri Pussilan kanssa tuonne Poleenin lead-pianokilpailuihin ja pärjättiinkin siellä ja tavallaan se mun ehkä nykyinen lead-ura lähti jollain tavalla käyntiin sieltä. Sitten siinä on toinen teema, sisältyy siihen lauluun. Siinä on, se päähenkilö on mies, jota nälkä ajaa eteenpäin. Ja se on ehkä mulla ollut myöskin sitten se mun ammattiuran teema, että jos ei mikään muu, niin nälkä, tietenkin ihan fyysinen nälkä, että saa elantoa tästä työstä, mutta sitten myöskin tavallaan semmoinen joku drive, kunnianhimo ehkä, joku halu kehittyä. Sitten kolmas teema tässä laulusarjassa on se, että mä käyttäisin melkein semmoista termiä, että tämä on tämmöinen niin kuin brittiversio Oscar Merikannosta. Siis hyvää, soivaa materiaalia sekä laulajalle että pianistille, tarttuvia melodioita. Ja sitten siinä on kuitenkin se, että se kertoja on optimistinen. Se menee päin luonnonvoimia ja päin tuiskua. Se ei tavallaan kyseenalaista sitä vaikeutta, mitä elämä tuottaa. Se ottaa sen vastaan niin kuin se on annettu ja itse asiassa kääntää sen jopa niin, että ne laaksot ja pellot ja se koko ympäristö on, niin kuin ne on hänen salejaan ja hänen huoneitaan ja hänen tilojaan, että ottaa sen haltuun. Ja jollakin tavalla lopussa kokoaa sen itselleen niin kuin hyväksyvällä tavalla, että tämä oli mun elämä, mä hyväksyn sen ja mä arvostan sitä. Miten ihanteellisesti sinun mielestä tuo Tikkasen Henri sopii tähän Vaughan Williamsin Songs of Travelin tulkiksi? Siis Henri on, kun Henri tulee paikalle, niin Henri on se mies. Henri ennen kuin tuli tuonne Akatemian operaluokalle mun kanssa, niin Henri oli ollut Englannissa vaihdossa vuoden. Ja Henrin englannin kieli on tietysti niin kuin natiivilla tasolla, kun hän laulaa. Mutta sitten toinen, että kun hän tuli, niin hän myöskin näytti brittiläiseltä herrasmieheltä. Että kaikissa mainoskuvissa, mitä häntä siihen aikaan oli, niin hän oli niin kuin ilmetty brittiläinen herrasmies. Ja tämä on niin kuin aivan niin kuin oikeastaan niin kuin voisi sanoa, että Vaughan Williams näki jo silloin tuossa vuosisadan vaihteessa, että siellä tulee Suomessa se Henri Tikkanen ja mä sävellän hänelle tämän teoksen.